Maalivahti hakee hupparin. Tää on sit vähän märkä. Se kuvaa koko ajan. Pois haisi! Joo. Vois sitten joskus tehdä koripallovideon vielä. Mitä? Vois tehdä vielä joskus koripallovideon. Joo. Mitä te teitte? Ei mitään. Mä en nähnyt itse. Sä teit jotain Hanille. Häh? Repisi yhden läpäleijutulle. Mille? Yhden jutun. Kerro. Häh? Yksityisasioita. Mä mietin vaan takkaan juttuun. Syötä! Et jaksa nyt, Timi. Älä jaksa, tää menee YouTubeen. Et jaksa nyt velleillä. Mä kirjoitan siihen se pelleilee ihan tahalteen. Joo, ei. Ihan sama. Mä peleilin koko ajan. Et pelleillä. Sitten mä laitan mistä sun tyyppi on, mä laitan ruohoa sun päälle. Sun tyypin päälle. Eikö otetaan hauskoja peliettien toinen osa sähly. Eikö sille futis, hauskaa pelihetkiä 1. Sähly, hauskaa pelihetkiä 2. Joo. Äijä vaan nostaa housuja. Reillä. Tässä. Mä vaan vilkutaan siinä. Mä luulen, että sä vaan housuissa. Kaikki menee videolla. Kävit sä vilkuttamassa taas? Joo. Voi sua.
tohon kohtaan hit. Jesper, tuu tyy. Joo. Yes. Noniin. Tuu. Noniin, pelatkaa.